Sellaisella meiningillä lähdetään seuraavaan erään. No tää oli ihan hyvä erä, vaikkei nyt maaleja mietittää, että maalin tästä pelaamista molemmin puolin, että paikat siinä oli aika vähissä, että pikkasen hanakammin täytyy päästä maalille vaan, että ja sinne saa kiekkoa perään sitten. Miten seuraava erä? No, vähän nostetaan vielä työn tasoa tässä. Pystytään varmasti pikkasen parantamaan vielä, että ei tää huono erä ollut tääkään, mutta pääpiirteitä ihan voidaan samalla reseptillä kyllä mennä. Kiitoksia.